Por un time, sí. Hey, gay people. ¿Eh? ¡Ay, me lo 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 ¡Ay, Palun tee oma tantsu. Tantsi ja, sa sai. Tege on rauhoitunut. On väsinyt ka. Mutta isän. Pyörä paremmalle. Pyörä paremmalle vetsin. Iso paha. Pyörä paremmalle. Ready to do. Jalusta veits. Pyörä vasakkoon veits. Pyörä paremmalle. Se on toi. Sander, sulle tuli sõber. Välis. Sander, kuhu mine? Sander, oota sulle, jah. Ei, ma olen siin, ma olen siin. Ei, ei, on! Kuule, okei. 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 Ku